tarkoitus mennä kokeilemaan pilkkimistä, mutta tää mun kengät on vähän liukkaa. Toi ihan kuulemma pitäis kestää. Tuossa voisi olla semmonen kohta, mistä mä pääsisin ehkä yli. On tilanne, että mä oon menossa Persliukumäkeä tästä. Katsotaan miten onnistuu. Se oli kiva! Katsotaan pääseekö mä ylös. Ai. Täytyy ottaa kamerasta vähäksi aikaa. Mitä? Onko se nyt kuullut krätsä, sit mä oon täällä läpi? Ei, mä sanoisin, että tää on parempi kuin eilen. Apua. Sulla naskaleita! Ei! Takaisin. En mene. Porat ihan vitun vinoon, mutta ei se mitään. Hei, ota huomioon, tää on eka kerran, kun mä poraan. Täällä ei veivaa sillä ylemmällä kädellä, veivat vaan sillä alemmalla. Nyt tulee vettä. Alas katsotaan. Veivaa, vai tuuks mä? Älä nyt mene roplaa sinne, se on ihan turhaa. Nyt sulla on vielä 20 senttiä jäätä. Tuuks mä? Mulla väsyi kädet. Ensimmäinen pilkki lähtee tästä. Eikö sä ottanut retkijakkaraa mukaan? Mutta se on autossa. Sit sun pitää seistä, sä et voi olla noin kyyrys koko ajan. Sul menee selkä paskaksi, Tiito. Tosi jänniä tilanteita. Tiia pilkkii ensimmäisen kerran. Tuleeko 6 kilon hauki? Ei mahu reiästä ylös. Tulee 3 gramman ahven. Varmasti mahtuu reiästä ylös. No niin, Tiito, miltä nyt tuntuu? Sieltä näkyy vaan nenää. Jänniä hetkiä. Anteeksi. Laiturikin on vielä pystyssä, Tiito. Just. Vielä.
Pelit ja pensselit. Kokeillaanko sitä, että kootaan 4 reikää, sit sahata ja sitten toi katiska sinne? Ei. Ei sit. Ei. Pilkkii se nyt ensin muutaman tuntia. Mietitään sitten. Pitäisikö mennä kattoo tonne ahvenmestalle? Niin. Varmaan ottaa nämä mukaan. Menen taas tälleen perusmäkeä täällä. Varmaan kuvasta näkyy. Tässä on vähän tollasta sohjoa, mutta ei se ei haittaa. No. Itse tosta liukomäestä vielä. Ihme äheltämistä. Se oli kiva. Ai ai. Ai ai ai. Pääsee ylös. Sitten vaan aikamat tonne. Siellä se sahaa. Tekee katiskalle reikää. Mitä sä siellä laulelet? Mitä se pilkkaa? Oot sä hullunainen? En ole. Häh? En ole. Olet. Sen mä oon aina tiennyt. Olen kyllä ihan täysissä järjenvoimissani. Ei ole vielä tullut yhtään kalaa, mutta etsintä jatkuu.